kysymä paikalla. Tervetuloa tähän tiedotustilaisuuden, jossa puoluejohto vielä käy lävitse keskustan vaalikampanjan poliittiset kärkitavoitteet, ydinviestit ja sitten vaalikampanjan keskeiset toteutukset painopisteet. Meillä valitettavasti varapuheenjohtaja Rehula joutui lähtemään eduskuntatyön pariin ja varapuheenjohtaja Riikka Manne puolestaan ulkomailla työmatkalla, mutta täällä kolmikolla varasta pärjäämme puheenjohtaja Sipilalle. Niin, arvoisat tiedotusvälineen edustajat, mä tuossa oikeastaan pajatsoni jo tyhjensin, eli lähdetään niin kuin kolmella asialla liikkeelle. Ensinnäkin talouden kuntoon saaminen edellyttää isoja toimia siihen, että saadaan lisää työtunteja kansantalouteen, saadaan 200 000 uutta työpaikkaa. Mistä ne tulee, niin biotalous ja ICT uudet mahdollisuudet. No sitten tämä paljon puhuttanut kuntarakenne. Halusin tuoda nyt selkeästi esille sen, että mikä meidän vaihtoehtomme on tälle hallituksen suurkuntahankkeelle. Ja meidän vaihtoehtomme on maakuntamalli. Ja siinä mallissa kunnat huolehtivat lähipalveluista, niistä tehtävistä, jotka vaikuttavat suoraan kuntalaisten asuinviihtyvyyteen, koulut, päiväkodit, kaavoitus, infra, liikuntapaikat, kulttuuri, kirjastot, niin edespäin. Ja sitten nämä paljon maksavat sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut järjestetään maakuntapohjalta. Maakuntapohjaan tulee ilman muuta joitakin poikkeuksia. Pääkaupunkiseutu tarvitsee oman ratkaisunsa. Ja sitten meillä on esimerkiksi Lappi, joka voi olla, että se on järkevä laajan pinta-alan vuoksi järjestää kahdessa osassa. Maakuntamallista on meillä hyviä kokemuksia. Ahvenanmaa on toiminut pitkään sillä mallilla, ja meillä on esimerkiksi Etelä-Karjalassa erittäin hyvä 3 vuotta kestänyt pilotti, josta on hyviä kokemuksia. No sitten vaaliteemamme on kotiintulon aika. Oikeastaan Annika voisi jatkaa nyt tämän teeman avaamassa. Joo, arvoisat tiedotusvälineiden edustajat, hyvää huomenta munkin puolesta. Ensinnäkin ennen varsinaisen vaaliteemamme esittelyä sananen sosiaali- ja terveydenhuollosta. Kuten puheenjohtajan katsauksesta kävi ilmi, niin me näemme, että sosiaali- ja terveydenhuolto on tiivis yhtenäinen kokonaisuus ja ilman muuta keskeisin osa tätä kuntaratkaisua ja uudistamista, jota Suomi kaipaa. Me ajattelemme niin, että isona tavoitteena pitää olla tässä kaikessa uudistustyössä ei pelkästään rakenteet, vaan se, että koko terveydenhuollon asenne kääntyy ennaltaehkäisevään työhön ja ihmisen hyvinvoinnin tukemiseen omassa kodissa. Tämä on vahva viesti ajatuksemme maakunnallisesta terveydenhuollon järjestämisestä myös sen turvaamiseksi, että terveyserot tässä maassa alueiden ja ihmisten välillä eivät enää kasvaisi. Oikeastaan rohkenemme sanoa, että Suomeen tarvitaan terveydenhuollon pelastamisohjelma. Kuten todettua, vaihtoehto on maakuntapohjainen ja me esitämme yli vaalikauden ulottuvaa uudistusta. Myönnämme, että käsillä on niin iso hanke, joka ratkaisee isoja asioita ikääntyvässä Suomessa talouden tilanteen tiukentuessa, että haaste on yli vaalikauden mittainen. Tähän liittyy myös se, että meidän mielestä valtion ja kuntien välinen tehtävänjako tulee sopia viipymättä. Lähialuetason ja vaativamman tason työnjako on tehtävä. Samalla meidän malli on viesti siitä, että perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välistä tasoa ja eroa on madallettava. Mitä tulee varsinaiseen vaaliteemaamme, on kotiintulon aika. Keskusta on sitä mieltä, että nyt jos koskaan on vedettävä kotiin päin. Vahva viesti päättäjille on perheiltä ja ikääntyviltä suomalaisilta, että muutaman lisäeuron sijaan ihmiset kaipaavat apua arkeensa. Kunnallisella kotiavulla lapsiperheille, joka käytännössä alasajettiin tässä maassa 90-luvun laman jälkeen, niin että sitä on jäljellä enää noin viidennes, pystyttäisiin auttamaan perheitä ennaltaehkäisevästi. Meistä on erittäin hienoa, että tänään eduskunnassa käydään keskustalaisen kansanedustaja Aila Paloniemen keskustelualoitteesta. Varmasti tarpeellinen ja syvällinen keskustelu suomalaisen lastensuojelun tilasta.
meidän mielestä huostaanottojen määrä tässä maassa on ylittänyt kipurajan. Ja siksi katse pitää kääntää erittäin pitkän tähtäimen ratkaisuihin. Ja uskomme, että yhtenä keinona lapsiperheiden varhainen tuki, arjen apu, voisi olla tähän yksi ratkaisu. Haluamme myös korostaa kaiken kaikista kotiin tulevaa palvelua myös ikäihmisille. Tämän osoitti jo osaltaan välikysymyskeskustelu tällä viikolla, jossa keskustan vahva painopiste oli omaishoidon tuessa, omaishoitajien työn tukemisessa ja arvostuksen lisäämisessä, mutta myös kaiken tällaisen kotiin tulevien ikäihmisten palveluiden parantamisessa. Me haluamme myös korostaa, että keskustan ajattelussa kodit ovat hyvin erilaisia ja jokainen on maailman keskipiste ja tuettava sellaisenaan. Meillä on yli 1 miljoona yksin elävän suomalaisen kotia. Niistä monet kaupungeissa, mutta myös maaseudulla. Se on kotina aivan yhtä arvokas kuin lapsiperheiden koti. Arvoisa tiedotusvälineiden edustajat, muutama sana keskustan vaalikampanjasta. Kuten puheenjohtaja Sipilä tuossa totesi, ehdokas hankinta oli kyllä hyvin värikäs ja mielenkiintoinen prosessi. Ja loppua kohti saimme huiman loppukirin. Ehdokasasettelun merkitystä kuntavaaleissa pitää korostaa. Jopa niin pitkälle, että arvelen, että nyt tehtävät mielipidemittaukset ei oikeasti kyllä mittaa nyt kuntavaalien kannatusta. Ihmiset ei ole vielä hahmottaneet, ketä ehdokkaina on ja onko ylipäätään puolueilla ehdokkaita kaikissa kunnissa. Keskustalla on puolueista edelleen ylivoimaisesti eniten ehdokkaita, 1500 ehdokasta enemmän kuin millään muulla puolueella, ja sillä kyllä pärjätään. Meillä on monta hyvää kilpailijaa, kirittäjää näissä kuntavaaleissa, ja semmoinen poliittinen pääkeskustelu kyllä käydään keskustan ja kokoomuksen välillä. Puheenjohtaja Sipilä avauspuheenvuorossaan kuvasi nämä kuntapolitiikan suuret vaihtoehdot kuntarakenteiden osalta. Kokoomus johtaa tätä suurkuntahanketta ja toinen vaihtoehto on sitten tämä keskustan malli. Ja me tavallaan kysymme nyt jokaisessa kunnassa äänestäjiltä, mutta myös kokoomuksen ehdokkaita, että mitä linjaa tässä sitten oikein siellä kuntatasolla ajetaan. Nyt täältä Helsingistä kokoomuslaisia neuvotaan, että eihän sitä tarvitse olla samaa mieltä hallituksen kuntapolitiikan kanssa, voi olla ihan omaa mieltäkin. Mutta mulla on yksi käytännön esimerkki, jolla kysyn, että kuinka tämä asia oikein menee. Mä kävin keväällä tuolla Kiikoisissa, pieni kunta tuolla Satakunnan ja Hämeen rajalla, jossa ennen viime kuntavaaleja kaikki puolueet laidasta laitaan vakuutteli ja vannoi, että nyt jatketaan itsenäisenä kuntana. Mitä tapahtui, kun hallitusohjelma hyväksyttiin viime keväänä? Jostain syystä siellä kokoomuslaisten kuntavaikuttajien kanta muuttui ja ryhdyttiin voimalla ajamaan kuntaliitosta Sastamalan kanssa. Ja erinäköisten vaiheiden läpi se nyt on sitten toteutumassa ja Kiikoisten keskustalaiset hyvässä järjestyksessä ovat nyt käymässä vaaleja sitten Sastamalan kuntavaltuustoon. Tämä esimerkki mut panee kysymään, mitä muuta ei tapahtunut, kun muodostettiin sinipunahallitus ja siellä paikallisten kokoomuspäättäjien kanta muuttui. Että onko tämä esimerkin valossa minusta syytä on vaatia kokoomuslaisilta ehdokkailta kaikissa kunnissa vastaukset. On satoja kuntia tällä hetkellä, jossa se iso kysymys on, jatkammeko itsenäisenä kuntana ensin vaalikaudella vai liittyykö johonkin suuntaan, ja tähän vastaukset laitetaan. Totta kai me käymme kisaa myös perussuomalaisten kanssa monissa kunnissa, ja siinä kisassa asetelma on nyt tällä kertaa jälleen uusi. Perussuomalaiset kampanjoi rahan voimalla, me kampanjoimme ihmisten voimalla. Meillä on 2 kertaa enemmän ehdokkaita kuin perussuomalaisilla, ja minulla on vahva luottamus siihen, että tässä kisassa kyllä pärjäämme. Että ihminen voittaa rahan, uskon ihan alkiolaisten periaatteiden mukaisesti. Meillä on vaalibudjetti 300 000 euroa. Näitte tuossa äsken meidän televisiomainoksen. Se on uudelleen lämmitetty vuoden 2000 eurovaaleista.
mietittiin mainontaa ja todettiin, että tuossahan oli kaikki oleellinen sanottu tästä kotiintuloteemasta ja vielä tavalla, joka toimii hyvin näissäkin vaaleissa. Siinä ei ole vaihdettu muuta kuin näin lopputeksti. Meidän resepti, jolla vaaleissa meinataan pärjätä, on vanha perinteinen jalkatyö. Kierrämme koko Suomen jälleen kerran Utsjoelta Hankoon ja idästä länteen. Näitä kampanjaelementtejä on nyt jo olemassa esimerkiksi osoitteessa www.onkotiintuloaika.fi. Sieltä löytyy keskeinen kampanjamateriaali tuota mainos mukaan lukien. Mutta näillä eväillä kampanja ihminen voittaa rahaa. Kiitos. Sitten voidaan laittaa kysymyksiä ja Mauno ole. Nyt kysymys. Onko nämä kohtalonvaalit keskustelut? Nämä kohtalonvaalit Suomelle. Miten Suomea kehitetään tästä eteenpäin? Kehitetäänkö keskitettyä Suomea vai kehitetäänkö koko Suomea? Otetaanko jokaisen alueen voimavarat käyttöön, jokaisen ihmisen voimavarat käyttöön? Siis ei puolueelle. Ei puolueelle, mutta Suomelle nämä on kohtalonvaalit. Nämä tärkeät vaalit on myös puolueelle. Kaikki vaalit on tärkeitä. Kyllä. Ei kohtalonvaalit. Tärkeät vaalit on tietenkin puheenjohtajallekin nämä vaalit ilman muuta. Onko kohtalon? Ei nämä kohtalon vaalit. 8 vuodeksi on valittu. Niin ja pääsetkö Kempeleen valtuustoon? Niin no siinä se siinä on. Oma valtuusto vaikka se jännittää. Se on sitten sen prosessin tulos, että se on ennenaikaista ottaa siihen kantaa. Se toimii esimerkiksi niin kuin sairaanhoitopiiri toimii tällä hetkellä, eli tämmöinen edustuksellinen demokratia, jossa kunnat valitsevat edustajansa. Tai voidaan mennä sitten siihen, jos halutaan suoraan vaikuttamista myöskin suoraan vaaliin. Molemmat ratkaisut jäi. Sitten oli siellä kamerapäivän jollain. SDP äänettömänä yhtiömiehenä tai muulla tavalla tukee, jolloin riittää se, että käymme tästä painia sitten hallituksen ja kokoomuksen kanssa. Ja sitten muutoin tietysti, kun alueellisesti katsotaan ja kunta kunnalta, niin ne kilpailuasetelmat keskustelun ja SDPn välillä toki niitäkin on, mutta ei ehkä niin kiihkeitä kuin mitä näissä maaleissa tulee olemaan toisaalta keskustelun ja kokoomuksen ja toisaalta keskustelun ja perussuomalaisten välillä. Oliko vielä? On kotiin tullut aika, niin kuulostaa vähän siltä, niin kuin se olisi suunnattu omille äänestäjille, että äänestäkään teillä on tämä hetken takia. Kerro vielä. Kyllä on kotitulon aika, se on monimerkityksellinen ja kieltämättä tämäkin merkitys siitä voidaan vetää ja ei ole mitään sitä vastaan, että tällä tavallakin asia ajatellaan. Mutta kyllä me lähinnä nyt rakennetaan sitä niin kuin kodin ympärille ja täältä tämä teeman kehittäminen lähti ja me tuossa puoluehallituksessakin jumpattiin lippulappuharjoituksella
kehittämään sitä hyvin pitkään. Ja tämä sieltä sitten nousi teemaksi. Silloin lähtökohtana ei ollut tämä kadotetun äänestäjän metsästys, vaan kodin ympärillä olevat teemat. Niin me haluttiin vaaliteema, jolla on mahdollisimman monta tulkintaa, joka herättää ajatuksia juuri niin kuin sen katsoja tai kuulija ja lukija saa havaita. Ja totta kai se on kaikille suomalaisille viesti. Keskusta kotiin on kaikki tervetulleita. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Puolueen jäsenet on tässä vielä yksittäishaastattelua käynnissä hetkellä.